Se on semmoisia irrallisia ääniä ja ne liittyy suoraan siihen tapahtumaketjuun, mitä keskustellaan ja mitä kysellään. Kun ne vastaukset osuu suoraan siihen toistuvasti, niin on hyvin suuri todennäköisyys olettaa, että ne vastaukset tulee jostain sieltä, mistä meitä haetaankin. Eli henkimaailman puolelta. Eli tässä on vaikka nyt tämmöinen tyypillinen aloitus vaikka ihan tällä, että tässä on Mika, Markus ja Enni paikalla. Onko täällä muita paikalla? Ja nyt jos oltaisiin saatu vaikka tuota vastausta suoraan heti perään, että kyllä on, niin siihen vaan sitten uutta kysymystä, samaa toistoa perään. Ja jos niitä vastauksia saadaan useampi putkeen niin sanotusti oikein, niin ollaan jäljellä silloin ihan selkeästi. Mutta tämä, mikä nyt kuuluu parasta aikaa, niin tämä suuri osa niistä tulee suoraan radiokanavilta lävitse, että mitä se skannaa koko ajan läpi tuo laite. Että. Mutta sen oppii ajan kanssa, kokemuksen myötä. Me aina esitellään itsemme, kun niin, me aloitellaan, niin kun me tullaan sitten paikkaan, niin se on meidän mielestä niin kuin heitä kunnioittavaa käytöstä, niin monesti sitten huudellaan meidän nimeä ja tulee sinne väliin aina. On se paikka. Enni Ylenius, sinulla on täällä Aave, jolla on nimikin Niilo Hyppönen, syntynyt 1822, ja hän on viestittänyt sulle. Mitä hän haluaa kertoa? No, hänen viestinsä oli aika pitkälti samaa, mitä mun oma elämäni oli silloin, kun hänet tapasin. Eli hän oli myöskin välitilassa, niin kuin Mika tuossa kertoi, että millaista se on, että ei se ole kauhean kivaa. Eli hän oli semmoisessa jumitilanteessa ja onnettomana ja yksin, ja hän oli menettänyt uskonsa elämään ja semmoiseen itseensä. Sitä hän halusi mulle kertoa. Ja siinä mä häntä autoin. Ja hän auttoi mua. Että siis Niilohan on, jos niinku maantieteellisesti ajatellaan, niin hän on hyvin kaukaa. Että kun hän on tuolta Laatokan Karjalasta. Mutta että hän on niinku minun mukana. Että Niilon yhteys tähän paikkaan on minä. Että sinänsä hänellä ei Tampereeseen ole yhteyttä. Se, että mä oon täällä, niin se on se hänen suurin juttu ja yhteys. Mut lähtee lauantaina, lähtee pitää hauskaa. Me pakataan kassetta, lähdetään johonkin mörskään ja tullaan sitten kun tullaan. Että se on meidän viihdettä, meille itselle. Se on parasta viikonloppua. Se on parasta viikonloppua. Se on parasta. Mika ja Markus Nikkilä olet veljeksiä, niin teillä on ollut tämmöinen yhtiö kuin... Niin, Paranormal Investigations Group ry. Me ollaan nyt rekisteröity yhdistykseksi tässä muutama kuukausi sitten. Ja ollaan tosiaan nyt pari vuotta touhuttu ihan tosissaan, menty ympäri ämpäri. Ihmiset soittelee meille ja pyytää meitä ja me mennään sitten taas sinne ja... Yritetään selvittää ja auttaa ihmisiä näissä asioissa. Sitten toki noita julkisiakin paikkoja kierretään, mutta niihin on vähän hankalampi päästä. Et se on yleensä vaikea ihmiselle myydä ideaa siitä, että kaksi tyyppiä tulee paikan päälle, on siellä 3-5 tuntia paikan päällä, ja ne tulee tutkiin asiaa, mitä välttämättä silmällä ei näe, niin sitä on tosi vaikea sitä ideaa kellekään myydä. Että mitä mä sanoisin, kuukaudessa on se 1-3 keikkaa per kuukausi. 1-3 niin yleensä vakio ollut. Se kumminkin se materiaali ja sen taustatyö, niin se vie niin paljon aikaa, että se pysyy se homma niin kuin ns. Laatu siinä hommassa, niin ei paranna liikaa röyhiin, mutta toki me ollaan tämän 2 vuoden aikana yli 100 keikkaa jo tehty ympäri ämpäri. Että. Onko tämä teille liiketoimintaa? Tämä ei ole missään nimessä minkäännäköistä liiketoimintaa, että jos tämä olisi liiketoimintaa, tämä olisi erittäin huonoa, että... Kaikki mennään ihan omakustanteisesti, että vähän ollaan saatu apuja, me saatiin tuo rajatiedon stipendi saatiin tuossa muutama kuukausi sitten, se auttoi meitä bensakuluja kattaa vähän, mutta ei mitään sen kummempaa. Mistä se tuli? No se tuli tästä meidän työstä, mitä me ollaan nyt määrätietysti ollaan yritetty tehdä, ja se oli eräänlainen tunnustus sitten siitä.